Are you listening? Damn. Mä oon aika paljon seurannut näitä asioita. Myöskin, tää on jännä juttu, moni ei tiedä sitä, mä keskustelen Twitterissä englanniksi, venäjäksi ja suomeksi venäläisten kanssa asiasta. Meillä on ollut hirveitä väittelyitä siellä ja itse asiassa mä oon löydetty semmoista tietynlaista konsensusta. Nyt mä pystyn ajattelemaan Ukrainan kautta, tai siis niin kuin Ukrainan venäläisten kantilta tätä asiaa myöskin. Eli se ei ole niin yksiselitteinen tämä homma. Ei Putinin kuulun hyökätä Ukrainaa, en mä sitä sano, mutta se on korruptoitunut maa, Ukraina kaiken kaikkiaan, ja siellä on milloin mikäkin instanssi vallassa. Aikaisemminhan siellä oli tämmöinen Venäjä-myönteinen, eli Putin-myönteinen hallinto, ja se oli se korruptio mennyt niin pitkälle, että muun muassa tällä entisellä presidentillä on Suomesta tuotettuna sellainen jättimäinen huvila, joka on nyt sitten ilmeisesti valtion hallussa ja niin poispäin. Mutta tämä ei ole niin mustavalkoinen tämä juttu ollenkaan, mitä me täältä nähdään. Mutta että niillä Ukrainan ukrainalaisilla, ei siis venäläismielisillä, niin niillä on kova taistelutahto siitä, että oikeasti niin he voittaa tämän, jos sota syttyy. Se, mikä tässä paha homma on, että jos se sota syttyy, niin sekä venäläisiä nuoria kavereita että ukrainalaisia menehtyy tässä sodassa, ja toivottavasti sitä ei oikeasti tule. Niin, ei siis, no nyt ehkä taas hypätään ehkä asiasta vähän. Sä voit vaikka, tehdään tästä vaikka kaksiosainen video, jos se sitten niikseen tulee, mutta mä olin just tulossa siihen, että nyt on tämä Venäjä ja Ukrainan tilanne niin tulehtunut, että uutisissakin sanottiin, tai monessa paikkaa sanottu, että se on näin lähellä nyt, että alkaa paukkumaan jossain vähän enemmän. Joo, hyvä kun toit ton pointin siinä, nimittäin se, että Venäjähän syyttää NATOa ja Eurooppaa kaikesta, vaikka hän on itse tehnyt tämän. Siellä on vähintään 100 000 sotilasta siellä rajalla. Ukrainan rajalla idässä ja sitten myöskin pohjoisessa siellä Valko-Venäjän rajalla. Mutta mitä tästä voi seurata on se, että hyökkää tai ei hyökkää, niin Valko-Venäjälle saattaa jäädä venäläinen sotajoukko pysyvästi. Ja voi olla, että tähän samaan liittyy se, että Valko-Venäjän presidentti Lukasenko on pyytänyt jo Putinilta niin Everstin, tai oliko se Eversti Luutnantin arvonimeä. Kumpi on sun papereissa pahempi maan johtaja, Lukasenko vai Putin? Tämä on pikkusen vaikea sillä tavalla arvottaa näin, koska Putin on se, joka määrittelee ja pitää naruissaan. Puppet master. Mitä? Mikä sanoit? Puppet master. Joo, kyllä, juuri tämmöinen näin. Eikä... Mikä on se suomen kielinen sana, mutta puppet master? Se on nukkehallitus. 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 Joo, hallitus. Se on niin kuin naruissa pidetään nukke. Joo, mä tiedän, mutta se kuulosti jotenkin nukkehallitus. Kuulosti jotenkin. Joo, nukkehallitus on, se on yksi termi ja on sille varmaan muutakin, mutta että Lukasenkohan tällä hetkellä tekee juuri niin kuin Putin sanoo, vaikka hän sanoo ihan jotain muuta. Mutta oikeasti niin Putin määrää kaiken. Ja sen takia ne sotajoukotkin on siellä. Ja Lukasenko sanoo vaan sitä, että kyllähän täältä... Niillä alkaa nimittäin harjoitukset nyt ihan juuri. Oliko se huomenna vai milloin se alkaa tämä tässä viikonloppuna. Ja tähän vielä pikkasen ennen kuin lopetetaan tämä, niin pikkusen sellainen kanetti. Oletko sä koskaan kuullut, milloin viimeksi kaksi kertaa Putin on hyökännyt johonkin maahan? Kovin se on uhkaillut. Joo, hän hyökkäsi Georgiaan yhden olympialaisten aikana. Hän hyökkäsi Ukrainaan tai Krimille Sotsin olympialaisten aikana. Miksi aina olympialaisten aikana? Joo, jotenkin se varmaan sillä tavalla, että ehkä se liittyy siihen, että hän saa... Niin kuin onko se vaan huono sattuma? Ei, en usko. Sillä hän saa suurimman mahdollisen huomion itselleen.
Se on se mun mielestä tämä ajatus. On se outo kaveri. Se on outo kaveri, mutta tuohon vielä palaan sillä tavalla, että kumpi niistä on pöljempi ja kumpi niistä on kummallisempi ja muuta tämmöistä. Minusta ne on molemmat historiallisen aikakauden jäänteitä ja kummankaan ei kuuluisi olla presidenttillä. Se on sitten eri asia, että kuka Venäjällä johtaisi sitä, mutta mä luulen, että... Me voidaan tehdä Navalny kolmosjakso joku päivä tässä. Etsitään netistä tietoa, että onko se kaveri edes niin kuin kirjoisi vielä. Niin joo, kyllä se vielä varmaan on, mutta mä voin tähän linkittää loppuun sitten Navalnyn video, mikä meillä on tehtynä silloin aikana. Se on varmaan about muuten vuosi sitten tehtiin tämä Navalny-keissi, kävi noin vuosi sitten. Suurin piirtein tätä luokkaa. Tämä kummallisuus näistä, mä vielä summeeraan tätä, tämä Erkki Tuomiojan lausunnot siitä, että eihän Suomi nyt missään tapauksessa liity NATO. Niin muuten, ai niin, ja siihen samalla tavalla, Jussi Halla-aho, uusi ulkoasianvaliokunnan puheenjohtaja, niin sanoo, että hän antaa tukensa. Hän on muun muassa Ukrainaksi lähettänyt tekstiä tuonne Ukrainan presidentille ja antanut tukensa niin kuin Suomen tuen sitä kautta. Okei. Okay. Tässä tuli paljon juttua, käytiin aika laajalti läpi. Ja mä ehdottomasti itse asiassa sen verran, niin kuin mitä mä haluan, niin kuin luultavasti Eskon kanavalla jossain vaiheessa tehdään näitä poliittisia videoita vielä, missä mut saadaan ehkä enemmän puhumaan, on vaikka jos me tehdään seuraavista presidentin vaaleista, mitä Suomeen tulee sitten jossain vaiheessa, niistä omia mietteitä, kun tiedetään ehdokkaita ja näitä joskus. Ja sitten tämä Navalny-homma, koska se olisi myös tosi mielenkiintoista, niin kuin katsoin, me tehtiin tosi pitkä video silloin viimeksi ja spekuloitiin, niin se voisi olla myös ihan kiva joskus tehdä. Joo, ja saman tien voisi olla siitä, joka voitti nämä Valko-Venäjän vaalit, eli tämä rouva, joka on maan pakosalla, niin hänestäkin voisi tehdä juttua myöskin. Ja tietysti tämä Venäjä-Ukraina-tilanne, niin kyllä, joo. Kannattaa katsoa. Mutta hei, kiitoksia kaikille, jotka olette jaksanut tähän asti katsoa, ja laittakaa ihmeessä kommenttia alle, ja pistäkää kanavaa tilaukseen, ja myöskin ne vastakkaiset kommentit, että minkä takia sitä tai tätä, niin. Mä vastaan kaikkiin, lupaan vastata kaikkiin, jos ne ei ole mitään törkyviestejä. Niin ja se just, että onks täällä Suomessa joitain semmosia, ketä voi katsoa tätä videoa, niin ketä jollain tavalla puolustaa Valko-Venäjää, Venäjää, Lukashenka tai Putin. Niinpä. Se on ihan mielenkiintoista nähdä kanssa, että onks tälläsinkin niin kuin... Joo, siis siellähän löytyy sellaisia, jotka niinku kannattaa Putinia ja sanoo, että missään tapauksessa Suomi ei voi liittyä NATOon, että Putin suuttuu, siihen mä en usko. Ja sitten, että minä ja monet muut puhuu palturia siitä, että Putin olisi uhka. Putin on koko ajan uhka, se on ihan selkeä juttu ja nythän hän uhkaa Ukrainaa ja se ei ole ollenkaan mikään keksitty juttu. Ja NATO, siis venäläiset itse luulee tällä hetkellä, että NATO on se uhka ja Putin vaan puolustaa Venäjää, mutta tämähän on täysin palturia ja moni Suomessa ei usko sitä, että luulee, että minä ja moni muu puhuu potaskaa sanomalla, että Putin on hyökkäämässä ja NATO on puolustusliitto, mutta se on juuri toisinpäin. Joo, tästä tuli paljon asiaa. Kyllä, kiitoksia, tästä tuli pitempi kuin... Tästä tuli tosi pitkä. Voit leikkailla, jos niiksen tulee tästä eri aiheesta. Katsotaan, mikä sitä tulee. Niin kiitoksia kaikille ja palataan. Moi. Moro. Are you listening? Damn.